uutiset on pelkästään tappioit. Samoja nimi, samoja tunteet vuodeston sen sama jengi heittelemäs kivi. Barrikaadit kestää yhden miehen, mutten sitä, että jengi nousee yhtenäiseen riviin. Leipäjonot kasvaa niinku naifou, kumpa ne vähenis niinku naitous. Mieluummin kapinoin ja motivoin kun apinoin ja kopioin niinku taas saidous. Mut vielä täällä on meitä, niitä jotka haluu kulkea eri teit. Meille on annettu ääni, käytänkö sitä vai käännänkö pääni? Mikä on mun plääni, vaikutanko elämääni? Laitetaan tuulemaan, huomisen pystyvää muuttamaan. Pala kerrallaan. On aika nousta seisomaan, uskoa ja rakentaa uudestaan. Pala kerrallaan. Kylmä maa, kylmä niinku Ice Cube. Se ei lämpe sille poliitikot vaihtuu. Yhteisöllisyt yhteisestä dissi, sit mietitään miksi nuoret on rikki. Suomi-pojat ei saa tukea, mut saa pikavippi. Ei oo varaa maksa takas, vika tikki. Valtio käskee, otot tulos. Siberian opetusto ei vaapautunutta tulosta. Itketään vanhuksilla huonot tilat, mut kuka ei halua oma faija, oma hima. Voiko sanoa, että probleemat on suuri, kun perheet jo käsin niinku mun lahdotuskuuri? Onko tää kaikki vaan huono tuuri, et puolet ongelmasta on kulttuuris? Näis mun laineis saattaa syntyä tabui, mut mietin näit samalla kun syytät vaan mamui.